sen keskeltä mukaan. Tiputtaa takas Sandelle. Sande lähtee Rautiosta vastaan. Ja nyt on, pääseekö Suores? Pääsee! Ja tekee yhteen! Sande loistavasta syötöstä! Ederson Suores, Lapin manin palvelu! Painaa yhteen nollaan tämän pelin! Tätä maalia tää vähän kaipas. Kyllä se Ederson Suores sitä sitten alkaa tekemään, kun niitä paikkoja tulee. Kyllä. Lilja. Ja pistää nyt partalaa sitten vähän sumpille. Ja hieno seinäsyö. Ja siirtääkö? Kyllä oli hieno maali! Kyllä nyt siinä oli sitten sitä Vesa Liljaa parhaimmillaan. Haasta, seinäsyöttö Ederson Suoriselle. Ederson Suoriselta nätti takansa. Pikkosiirto ja Sofiane Porite. 2-0. Oli kyllä. Minä oli Namu Kiskiselä lähde, elää lähde sinne. Paneeli Koho. Edustanut kuitenkin joukkueen kapteenina, niin ei sen kummempiin tuulettele. Tuulettele maalia ja hieno maali. Varmo alakulmaa. Oliko jopa kärkituikku? Oli kärkituikku. Oli, oli. Tuleeko pitkä avaus? Tulee. Ja sieltä tulee Sismari. Sismari saa tiputettua sen alas. Hienosti otti haltuun kyllä vaikeasta asennosta. Boris Sismarin pallo haastaa siellä ja pääsee. Ja Rastoder pistää nyt sitten pallo omi. 3-1 Boris Sismar. Hieno vast alasotto kyllä oli tosi hyvin, kun otti tuon pukian pitkän avauksen. Yritti syöttää sinne maaleja, että vaan nyt varitettavasti tuo Amel Rastoderin jalasta karkaa tuo pallo ja peli on 3-1. Kyllä. Onko Kytölä kentällä? Nyt kyllä sitten pukijalta tulee taas kyllä semmonen kömmähys. Ja Iiro Vanha rokottaa armottamatta tuosta tilanteesta. Mutta ei pääse oikeastaan ottaa Rautiaisen sieltä vieressä mukaan. Lähtee uudestaan. Lähteekö Vete? Lähtee. Nasser pääsee käy. Nyt tulee Ederson Suores. Palmaali ja laittaako pelin 4-2? Kyllä laittaa. Ederson Suores rankaisee armottomasti, kun pääsee katkaisen. Se on noin saa, niin kuin ollaan puhuttu monta kertaa, että Ederson Suores, kun se on niin nopea, ja se lähtönopeus on niin rautainen luokkaa, niin kuin se pääsee tuommoisen katkon tekemään. Ei jää Ederson Suores jätä käyttämättä. Pukijalta pitkä avaus Suoresille ja Pirttijoki tulee kyllä lujaan. Oi! No nyt sitten karkaa vähän. Oli vähän halapa maali, voi, ei voi muuta.